Niin me syödään nyt tällaisia vitun paskoja, vitun lempeitä vadelmia ja sitten 5 napaminalle samaan aikaan. Ja siis on yksi lempeä vadelma ja 5 napaminalle. Siinä on 3, 4 ja 5 ja lempeä vadelma. Mä en haluaisi tehdä tätä. Nyt on vähän pakko. Meni jo se ekana minulle. Mammukkaa ei saa ottaa. No niin. Lempeä vadelma napalminalle. No niin. Nyt. Oho. Kuuma on. Aha! Oho. Vitun persen näkyy. Onko vaan idiootit tekee tätä? Mieli mä. Minä. Napalminat meni. Niin mullakin. Tänään tähän. Ei oo mitään. Pureskele sä. Pureskele sä. Mirit sä jo se? Napalminalle. Siis nää napalminat ei oo niin mullisia, mutta on nekin kuitenkin liialla määränä syötäviä. Ja sitten nämä helvetin paiskat lempeät vadelmat tällaista. Ihan kauheeta paska. En suosittele asti. Ihan vaan makuisia. Hyvän makuisia, ihan törkeä tulisia. Hyvä. Ei saa. Hyvä lukea tuolla noin pienellä, että varoitus erittäin tulinen. Niin. Tulinen karamelli, lempeä vadelma, tosi lempeä. Ainesosat sokeri, glukosiirappi, sitruunahappo, chiliuute, oi saatana, aromit, väriaine, punajuuri. Toi on siis tää toinen ihminen. Terve. Ja tässä on minä, tää oli tässä. Moro. Moikka.